Denniksen kotimainen arinauuni pizza kebab jalapeno olisi nyt sitten vuorossa. Talon tomaattikastike pizzajuusto 370 grammaa. Ja olen leipomon arinauunissa valmistettu, syö minut vaikka heti, kaarinassa käsin tehty. Ravintolan alkuperäisellä reseptillä salaisuutena on legendaarinen. Mikähän legendaarinen se on se salaisuus? Tehdään semmoinen avaus tälle pizzapaketille, niin me nähdään. Legendaarinen pizzapohja ja maukkaimmat täytteet. Minkälainen on Denniksen lätky? Nämä on ollut ihan hyviä nämä Denniksen pizzat. Ja emme usko, että tämäkään minkäännäköistä isompaa pettymystä tekee. Me lämmitin uunin. Tämä uuni on lämpiämässä tuossa. Ja se on vasta kuin 100-asteinen. En sitten uunissa tämän lämmitä ja en mikrossa. Katsotaan, minkälaista se on ja onko se sitten ihan syötävää pizzaa tai maistiainen. Hyvää kepua. Minä laitan puoleen vähän lisähörhelöä ja sitten puolet normipizzana, niin pääsee vertailemaan. Siinäpäs niitä lisäsörsseleitä sitten on, eli kinkkua. Minä kun olen lihan ystävä, niin laitan kinkkua tuonne toiseen puoleen lisää. Me on se herkullisin pizza yleensä, mitä me tilaan, niin on kebab, kinkku, katkarapu. Ja sitten laitetaan vielä juustoa. Tällä kertaa tämä on Polarin luomujuustoa. On tosin näitä kevyempiä versioita, eli laittais nuo tuohon nätisti. Noin. Eli Polarin luomu. Onko tämä kevyttä? Raikas ja luonteikas. 15%, joo. Eli yleensähän näihin laitetaan rasvasempia juustoja, mutta tätä nyt oli kaapissa. Ihan tuommoista normijuuston näköistä juustoa. Otetaanhan siitä vielä pikkuinen maistiainen, että miltä se tämä juusto maistuu. Vähän on semmoinen kumimainen, mutta niin kuin nämä polarit yleensäkin, niin hyvä juusto. Mä tykkään. Joo, laitetaan lätty uuniin ja ruvetaan sitten testailemaan. All right. Pohjahan näissä on vähän tämmönen ei samanlainen kuin mitä on monestikin näissä pizzerian pizzoissa. Eli tää on rapsakampi tää pohja, vähän niinku murotaikinaa, mutta otetaan vaan maistiaista. Eipä on hirveästi makuja kyllä. Täytyy sanoa, että tuossa palasessa ollut. Mitenkin pitää vaan niin olettaa, että se jalapeno tulisi sieltä esille, mutta ei, muuten tulee. Aavistuksen tulee nyt vaan tuonne kurkun perälle se jalapeno. Pistetäänpä tästä minun vakiomaustetta, eli vihreitä tapaskoletta ja tuonne puolelle kanssa. Noin. Ja sitten laitan valkosipulia. On tämmöistä valkosipulirouhetta. Tästä minä tykkään. Kun ei nyt ollut tuoretta valkosipulia, niin pistetään tuota rouhetta sitten tuon verran.
Ja tietysti voisi laittaa ihan pikkusen tätä siratsaa vaikka tuohon, niin siinä voi dipata sitten, jos haluaa. No niin, tässä on nyt vähän tuota vihreätä tapaskoa. Ai että se käypi hyvin. Aipa siratsan kanssa sitten vielä. Joo. Kyllä käypi siratsakin hyvin pizza. Ältsen hyvin. Tuosta vielä siratsa palane. Nämä on nämä reunat aivan kuivia. Tämä tosi oli päiväispizza, että vaikea mennä sanomaan, mutta kebab ja mitä se oli? Kebabia ja jalapeno. Niin ei tällä voi antaa kuin 2.5 ilman, että sitä tuunaa sitten. Pohja on itse asiassa aika mehevä tuolta keskeltä, mutta toivoisin enempi. Aika paljon enempi toivoisin makuja, kun tuota niitä yritetään luvata tuossa, niin sais niitä sitten olla. Entäs tää joo, ai että tuo kinkku on hyvä kinkku. Ja mites tuo juusto käy? Se on tässäkin semmoista vähän kumimaista, että olisi pitänyt pitempään olla tuo juuston takia tuossa, mutta enkä halunnut kuivattaa sitten ohjeen mukaan 5 minuuttia 250 asteessa pidin tätä. Joo, ei mikään hirveän hyvä, mutta ei tämä huono ole missään nimessä. Ihan semmonen, mistä voi tuunata hyvän pizza itselle. Syökähän töökin hyvin. Bon appetit vaan kaikille ja tuota, kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon. Näitähän tulee lisää jatkuvalla syötellä. Palataan.